Ja tervetuloa munkin puolesta, on siis Mikko Eloholma Tiekärryltä. Toimin projektiasiantuntijana digitaalisen osaamisen kehittämisprojekteissa ja olen ollut myös tässä Digitähti-projektissa muutaman webinaarin aiemmin pitämässä Google-työkaluihin liittyen ja tänään sitten perehdytään uuteen aiheeseen eli sosiaaliseen mediaan. Ja joo, viimeksi kun vedin webinaaria, niin samassa paikassa tässä kotona ikkunalaudalla, niin oli hirveä ongelma, että toi aurinko valasi naama ihan täysin. Ei mennyt nähdä mitään, no tänään ei ole sitä ongelmaa, että on vähän harmaampi sää tuolla ulkona ainakin Helsingissä, mutta toivottavasti tästä saatte inspiraatio syksyyn tästä webinaarista. Mä jaan ihan saman tien mun diat tästä. Ja jos diat ei näy tai jos mun ääni jostain syystä esimerkiksi lakkaa yhtäkkiä kuulmasta, niin huikatkaa tai Jari voi sieltä vaikka huikata mulle siinä kohtaa. Ja koko webinaaria ja voitte esittää chatissa kysymyksiä ja sopivassa kohdassa niitä sitten käydään läpi. Ja Jari voit myös lukea sieltä chatista ääneen niitä, jos sen huomaa itse. Niin saadaan sitten kysymyksiin vastauksia ja lopussa on varattu myös aikaa keskustelulle. Totta kai. Aiheena on sosiaalinen media tänään, joka on tietysti hurjan laaja aihe. Sosiaalinen media on kasvanut niin voimakkaasti viime vuosina, mutta ei yritetä kahmasta kaikkea kerralla, vaan keskitytään tänään Facebookiin, Instagramiin ja Twitteriin. Ja mä otin ton LinkedIninkin tähän neljänneksi, jota pikkasen sivutaan tänään. Ja miksi nämä työkalut? No nämä on suosituimpia sosiaalisen median työkaluja. Tuohon listaan olisi voinut laittaa myös YouTuben, joka on videojakopalvelu, mutta toimii hieman eri tavalla kuin nämä kolme, mitä tänään käsitellään. Ja rajataan siksi huomio tänään näihin kolmeen. Mutta kun ymmärtää kolmeen sosiaalisen median kanavaan, niin oppii ymmärtää kyllä kaikkia muitakin sitten, ja näähän elää jatkuvasti, eli uusia kanavia tulee varmasti jatkossakin. Mutta tänään mennään näillä hyvin vakiintuneilla ja käytetyillä kanavilla. Ja näistä kanavista niin käydään läpi vähän sitä, että miten ne eroavat keskenään, miten niitä käytetään, minkä ikäiset ihmiset niitä käyttää, ja etenkin keskitytään siihen, että mihin käyttöön yrityksen ja myös ihan yksityishenkilöidenkin näkökulmasta nämä kanavat parhaiten sopii. Eli eri kanavat sopii erilaisiin käyttötarkoituksiin ja käydään läpi tänään niitä eroja. Ja otetaan tähän alkuun lyhyt orientoiva kysely. Ja sitten katsotaan vähän yleisesti sosiaalista mediaa ihan nopeasti niitä pääpiirteitä, jotka pätee näihin kaikkiin tänään käsiteltyihin kanaviin. Sen jälkeen mennään noihin kanaviin, käydään niitä yksi kerrallaan vähän tarkemmin läpi. Ja viimeiseksi sitten vedetään pikkasen yhteen ja keskustellaan sitten myös lopuksi. Jos olitte mun aiemmissa webinaareissa, niin ehkä muistatte, että minulla olisi jäänyt tämmöinen pieni orientoiva kyselyharjoitus aina, niin otetaan sama tähänkin kohtaan. Eli Jari jakaa chattiin linkin, jonka kautta päästä vastaamaan kyselyyn. Kyselyssä on vain 3 kysymystä, eli vastaaminen vie ihan muutaman minuutin tai minuutin. Ja kyselyssä kysytään teidän yrityksen ja oman itsenne sosiaalisen median käytöstä. Vastaaminen on täysin anonyymiä, eli siellä ei kysytä teidän henkilötietoja, mutta me käydään näitä vastauksia läpi yhdessä tässä ihan muutaman minuutin kuluttua, ja siellä on yksi sanallinen kenttä mukana, eli älkää kirjoittako sinne mitään, mitä ette halua, että muutkin saattaa nähdä ihan kohta seuraavaksi. Mutta lyhyt anonyymi kysely, ja käydään kohta kysymyksiä läpi tähän alkuun.
Otetaan vielä ihan minuutti vastausaikaa. Hyvä. Siirryn tästä nyt sinne lomakkeen puolelle. Lopetelkaa vastauksenne, keillä ne vielä on kesken. Vielä ehditte hyvin vastaamaan. Avaan sen lomakkeen nyt tähän näytölle ja kurkistetaan hieman noita vastauksia, joita olette sinne antaneet. Kolmetoista vastausta meillä näyttää täällä olevan Google-lomakkeella. Ja ensimmäisenä kysymyksenä oli, että kuinka usein yrityksessä tai työnantajassa käyttää seuraavia sosiaalisen median kanavia. Ja tässä näkyy, nyt siis vastauksia on 13 vastaajalta ja näkee ihan hyvin tätä jakaumaa näiden eri työkalujen kesken. Eli Facebook ja yritykset, työnantajat käyttää päivittäin tai vähintäänkin viikoittain, 8 viikoittain, niin 4 päivittäin, eli todella paljon. Instagramia huomattavasti vähemmän, aika tasainen jakauma, mutta aika moni kuitenkin sitä käyttää, eli vain 2 vastaajista on sanonut, että ei koskaan ole yritys tai työnantaja käytä koskaan Instagramia. Muissa tapauksissa käyttää ainakin vähän. Twitterin kohdalla sitten huomattavan suuri osa, eli 8, ei käytä koskaan. Ja LinkedIn kohdalla myöskin ei koskaan, aika iso osa, mutta kuitenkin jonkun verran sitten muissa yrityksissä. Ja tuosta on ihan kiinnostava kuulla teiltäkin vielä lopuksi, että miten LinkedInia esimerkiksi käytätte. Sivutaan sitäkin työkalua tässä webinaarissa tosiaan. No sitten oli sama kysymys, että kuinka usein itse käytät näitä kanavia. Ja Facebookia käyttää kaikki paitsi 1 päivittäin. Ja tämä 1 päivittäin käyttää viikoittain. Eli todella käytetty sosiaalisen median kanava. Instagramissa sitten päivittäin tai viikoittain käyttää suurin osa Instagramia, mutta muutamat käyttää sitä todella harvoin tai ei koskaan. Mutta edelleen todella suosittu kanava niin kuin henkilökohtaisessa käytössä vaikuttaisi olevan. Twitterissä ehkä sama juttu kuin yrityksen tai työnantajankin suhteen. Eli iso osa ei käytä lainkaan, mutta muut käyttää sitten satunnaisesti. Ja LinkedInissä vähän sama kuin Twitterissä, mutta iso osa kuitenkin käyttää, mutta hyvin satunnaisesti. Eli käyttö päivittäin on huomattavasti vähäisempää kuin Facebookissa esimerkiksi tai Instagramissakin. Okei, sitten näiden 2 kysymyksen lisäksi oli vielä sanallinen kysymys, että mitä haluaisit oppia sosiaalista mediasta seuraavaksi? Seuraajien kasvattamisen taito, kyllä, eli miten saada näkyvyyttä ja lisää seuraajia sosiaalisessa mediassa. Miten kannattavaa Facebook-mainonta on? Tänään hieman sivutaan maksettua mainontaa, mutta ei hirveästi. Eli tänään luodaan enemmänkin semmoinen yleiskatsaus näihin kanaviin, mutta Digitähti-hankkeessa on mahdollisesti tulossa erityisiä webinaareja just esimerkiksi Facebook- tai Instagram-mainonnasta, jossa sitten perehdytään pelkästään siihen maksettuun mainontaan. Totta kai tarpeenkin mukaan, eli tästä voidaan vielä keskustella, että millä webinaareille olisi jatkossa erityisesti tarvetta maksettuun mainontaankin liittyen. Mikä on seuraavan sukupolven appi, missä kauppaa tullaan käymään? Tämä on verkkokauppa. Asiaa enemmänkin toki liittyy myös näihin sosiaalisen median kanaviin, mutta joo, miten seurata ja analysoida somemarkkinoinnin tuloksia? Myös liittyy tuohon maksettuun mainontaan.
aika vahvasti tämä huomio. Digimarkkinointi ja mitä hyödystää Facebook ja LinkedIn yritysten markkinoinnissa. Kyllä, sitä käsitellään kyllä tänään. Just näitä käyttötapoja, että miten esimerkiksi Facebook ja LinkedIn toisistaan eroaa. Sitten viimeisenä, miten tärkeä on Twitter, jossa on kotisivut? Hyvä kysymys sekin. Ja puhutaan tänään just tuosta, että mitä niin kuin, minkälaista viestintää kannattaa tehdä omilla kotisivuilla ja sitten minkälaista mahdollisesti sosiaalisen median kanavissa. Mutta joo, näistä niin kuin verkkokauppa ja maksettu mainonta on sellaisia, mihin tänään ei suoraan mennä, mutta mahdollisesti sitten Digitähti-hankkeessa jatkossa näitä käsitellään. Ja muihin kohtiin niin tänään ainakin jossain määrin kerätään hyvin perehtymään. Kiitos. Joo, tässä välissä voin sanoa, että ensi viikolla puhutaan hakukoneoptimoinnista ja Google AdWordsista, joka on tietyllä tavalla sitä maksettua markkinointia ja mainontaa, ja siihen mennään sitten ensi viikolla, mutta se on tosiaan Googlen osalta, mutta sitten nämä muut, niitä tulee sitten erikseen. Joo, kiitos Jari täsmennyksestä, ja tämä kysely oli oikeasti, kiitos vastauksesta vielä, tämä oli ihan kiinnostava jakauma, ja tuossa käydään just läpi vielä sitä kohtaa, että miten ihmiset ylipäätään käyttää näitä sosiaalisen median palveluita, niin voidaan vähän verrata näitä tuloksia näihin niin kuin koko Suomen ja maailmanlaajuisiin tuloksiin. Mutta mennään tässä kohtaa takaisin dioihin ja otetaan tähän alkuun, niin kuin hypätään ihan noihin työkaluihin niin kiinni, niin sosiaalisen median yleisempiä asioita. No, kyselyn tuloksienkin pohjalta vaikutti siltä, että sosiaalinen media on teille suhteellisen tuttua, joten ei käytä tähän liikaa aikaa, mutta se, mikä sosiaalista mediaa luonnehtii niin kuin ylipäätään, niin on käyttäjälähtöisyys. Tässä tehdään usein ero niin kuin vanhempaan mediaan, jossa mediatalot tai vaikka sanomalehdet päätti aina siitä, että mitä he julkaisevat, ja heillä oli tosi iso kontrolli siihen, että miten tämä media näyttäytyy, mutta sosiaalisessa mediassa niin meillä on kaikilla valtaa siihen sisältöön, me voidaan itse toimia ikään kuin tämmöisinä pieninä mediatoimijoina tai mediataloina, jos meillä on paljon seuraajia. Ja se tekee just myös sen reaaliaikaisuuden sosiaaliseen mediaan, eli kaikki sisältö elää jatkuvasti ja me voidaan koko ajan luoda uutta sisältöä sosiaaliseen mediaan. Sitten totta kai sosiaalisuus. Periaatteessa tarkoittaa sitä, että meillä on mahdollisuus tavoittaa todella iso joukko ihmisiä kerralla. Melkeinpä kuka tahansa, koska tahansa voisi sanoa. Mutta sitten taas toisaalta ihmisten tavoittaminen sosiaalisessa mediassa ei ehkä olekaan ihan niin yksinkertaista. Eli koska niitä käyttäjiä on niin hirveästi, niin se johtaa väistämättä siihen, että on tosi kova kilpailu myös siitä, että kenen viestit ja päivitykset näkyy, ja se taas johtaa siihen, että on näillä sosiaalisen median teknologioilla on erilaisia algoritmeja, jotka niin kuin luokittelee sitä sisältöä, että mikä kenen viesti nostetaan pinnalle ja niin edespäin, ja algoritmit suosii todella paljon aktiivisia käyttäjiä ja myös niitä käyttäjiä, joilla on eniten seuraajia ja joiden postauksista sitä kautta myös eniten tykätään ja joiden viestejä eniten jaetaan, niin näitä viestejä myös sitten eniten nousee sosiaalisen median kanavissa esiin. Ja tästä voi tulla helposti vähän semmoinen itseään tai semmoinen lumipalloefekti, että kun seuraaja alkaa saamaan, niin sitten yhä useampi kuulee näistä omista viesteistä ja sitä kautta seuraaja saa vielä enemmän. Ja osa sosiaalisen median sisällöstä näkyy aina totta kai vaan sille omalle verkostolle, eli esimerkiksi Facebookissa olette saattanut rajata profiilinne niin, että teidän julkaisut näkyy vain omille kavereille ja kontakteille. Ja tämä voi olla myös ihan semmoinen haluttu ominaisuus, eli me ei haluta jakaa kaikkia meidän viestejä kaikille maailmalle, vaan usein vaikka onkin kyse sosiaalisesta mediasta, niin vähän halutaan rajoittaa myös sitä sosiaalisuutta, jos me käytetään sitä sosiaalista mediaa yksityishenkilön
Sitten taas, jos me käytetään somea yrityksenä, niin usein tilanne on vähän päinvastoin, että me ei haluta rajoittaa sitä näkyvyyttä, vaan me halutaan mahdollisimman paljon sitä näkyvyyttä niillä meidän viesteillä ja siinä markkinoissa. Viimeisenä tässä on vielä aihetunnisteet, jotka luovat verkostomaisuutta sosiaaliseen mediaan, eli me voidaan aina merkitä meidän päivityksiä tällaisella risuaitasymbolilla ja tunnisteella, mikä johtaa siihen, että me voidaan esimerkiksi Twitteristä niin muutamalla napin painannuksella niin etsiä kaikki vaikka kesäaiheiset julkaisut, jotka on merkitty kesä 2020 aihetunnisteella, tai vaikka kaikki digitähtihankkeeseen liittyvät julkaisut, jotka on merkitty digitähti aihetunnisteella. Sitten käyttäjämääristä Suomessa. Tässä on esillä nämä 4 kanavaa, joihin tänään syvennytään. Näistä Facebook on Suomessa käytetyin. Sillä on huimat 2,7 miljoonaa käyttäjää. Se on todella, todella iso prosentti, jos mietitään Suomen väkilukua. Seuraavana Instagram, 1,6 miljoonaa käyttäjää. Ja sen jälkeen Twitter 0,9, LinkedIn 0,7 miljoonaa käyttäjää Suomessa. Tämä tosi samanlainen jakauma näkyy noissa teidänkin vastauksissa tuohon alkukyselyyn. Eli Facebook selvästi suosituin, sitä seurasi Instagram ja Twitter ja LinkedIn vähemmän käytettyjä sekä yrityksenä että yksityishenkilönä. Jos haluatte tutustua näihin lukuihin, niin tämän tutkimuksen käyttäjämääristä on tehnyt tuommoinen markkinointi viestintätoimisto Meltwater, ja tuossa on linkki tähän suomalaisten somen käyttökyselyyn. Täällä oli chatissa kysymys, että miten Facebookin luku jakautuu firma- ja yksityiskäytön osalta. Onko siitä sinulla tietoa? Löytyykö tuolla tutkimuksesta tietoa siihen? Hyvä kysymys. En nyt suoraan muista, löytyykö tuosta tutkimuksesta tuosta tilastoa. Mutta olettaisin siis, että nämä 2,7 miljoonaa käyttäjää, mitkä on listattu tähän, niin on yksityiskäyttäjiä. Tämä on mun oletus, että nämä on ihan henkilöitä, suomalaisia henkilöitä, mikä tarkoittaisi noin 50% Suomen väkiluvusta käyttäisi tai omistaisi Facebook-tilin. Mutta täytyy perehtyä lisää tuohon, että onko tuolla yritystilejä mukana, ja jos ei ole niitä mukana tuossa luvussa, niin paljon näitä yritystilejä esimerkiksi on ja minkälainen prosentti. Mutta tämä data on ihan kiinnostavaa siitäkin näkökulmasta, että jos mietitte sitä niin kuin yrityksen markkinointia näissä kanavissa, niin minkä laajuisia yleisöjä voi tavoittaa, ja voit mennä just siihen ikäjakaumaan, että minkä ikäisiä ihmisiä näissä eri niin kuin palveluissa liikkuu. No, kaikissa näissä palveluissa voi tehdä tietyt asiat, eli kaikki näitä kanavia ja oikeastaan melkein kaikki muitakin sosiaalisen median kanavia niin yhdistää muutamat asiat. Ja me voidaan kaikkiin luoda tili yksityishenkilönä tai yrityksenä. Voidaan kaikissa jakaa sisältöä, kuvia, linkkejä, videoita ja merkitä niitä just näillä aihetunnisteilla ja rajata sitä julkisuutta, että kelle me halutaan, että nämä näkyy. Tästä oli vähän mainittinkin jo aiemmin. Kelotuksena muihin kanaviin, niin Twitterissä kaikki päivitykset on täysin julkisia ja ne näkyy jopa kaikille, joilla ei ole Twitter-tiliä. Eli se kannattaa muistaa. Twitter-keskustelua voi seurata, vaikka ei Twitter-tiliä olisikaan, niin jos on kiinnostunut vaikka siitä, että mitä tietyt julkisuuden henkilöt tai esimerkiksi poliitikot viestii Twitterissä, niin sitä voi seurata ilman Twitter-tiliäkin. Kaikissa palveluissa voi tykätä muiden julkaisuista ja jakaa niitä omalle seinälleen. Itse asiassa
Instagramia lukuun ottamatta, jossa no sielläkin jakaminen on, sielläkin jakaminen kyllä onnistuu, kyllä. Eli kaikissa palveluissa voi niin kuin jakaa myös muiden julkaisuja, ja se on myös se keino, jolla muiden julkaisut saa näkyvyyttä. Ja paitsi sisällön jakamisen kanavia, niin kaikki nämä sosiaalisen median kanavat on myös keskustelukanavia. Eli tämä korostuu varsinkin ehkä Twitterissä ja LinkedInissä, niissä todella iso osa siitä palvelun käytöstä ja myös siitä niin kuin, potentiaalista on se, että me voidaan käydä ihan asiapitoista keskustelua näiden päivitysten yhteydessä. Me voidaan ehkä tuoda meidän oma mielipide esiin ja vaikuttaa asioihin sitä kautta, mutta myös totta kai saada näkyvyyttä omalle itselleen ja myös vaikka omalle yritykselle. Ja nämä asiat kulkee aina sosiaalisessa mediassa käsi kädessä, eli meillä voi olla ihan aito kiinnostus siihen keskusteluun, ja voidaan saada hyötyä ihan siitä keskustelusta, mutta samalla me toisaalta saadaan aina näkyvyyttä myös sille tilille. Ja kaikki tämä aktiivisuus niin myös lisää sitä niin kuin omien päivitysten näkyvyyttä sosiaalisessa mediassa. Joo, no tähän viittasinkin jo muutaman kerran, mutta ehkä jos niin kuin haluaisi tiivistää sen, että miten sosiaalisessa mediassa saa sitä näkyvyyttä, niin tämä on ehkä se yksinkertaisin keino. Eli pitkäjänteinen aktiivisuus sosiaalisessa mediassa lisää myös niiden omien päivitysten näkyvyyttä, ja sitä kautta saa lisää tykkäyksiä, lisää jakoja ja lisää seuraajia sitten ajan myötä. Mutta se ei tapahdu hetkessä, eli se on pitkäjänteinen prosessi, mihin pitää sitoutua. Ja se, että kuinka usein näitä päivityksiä sit pitäisi tehdä, niin monet tekee päivittäin, useita kertoja päivässä, jos puhutaan esimerkiksi Twitteristä, mutta sitten vaikka viikoittainkin on jo todella paljon parempi kuin ei koskaan, tai myös kerran kahdessa viikossa on todella paljon parempi kuin ei koskaan. Eli kannattaa lähteä pienestä liikkeelle ja kasvattaa vaikka sit sitä päivittämiseen ja määrää sit ajan kanssa. Mutta sitten kannattaa myös muistaa se, että vaikka ei olisikaan aikaa tai resursseja semmoiseen jatkuvaan aktiivisuuteen, niin jo se, että teillä on esimerkiksi yrityksellä oma Facebook-sivu, jossa on ihan vaikka yhteystiedot, aukioloajat, jos on joku toimipiste ja ihan tällaiset niin perustiedot, niin se palvelee. Sekin on jo todella paljon parempi kuin ei mitään. Ja tällöin se sosiaalinen media ei ole ehkä semmoinen niin kuin sisällön jakamisen tai viestinnän kanava, vaan enemmänkin, tai se on viestinnän kanava, mutta enemmänkin siinä tarkoituksessa, että vaikka asiakkaat voi tulla etsiessään tietoja, päätyä sinne vaikka Facebook-sivulle ja tarkistaa sieltä esimerkiksi ne aukioloajat tai yhteystiedot. Eli tämä Facebook-sivun luominen on ehkä semmoinen niin kuin jotenkin minimi niin kuin tässä yritysten somekeskustelussa, eli jos yhden asian tekee sosiaalisessa mediassa eikä ole vielä mitään tehnyt, niin se Facebook-sivun perustaminen voisi ehkä sellainen olla, koska Facebookinkin kautta moni tietoa kyllä etsii nykyään. Joo. Voitte muistakaa kysellä siellä chatissa, ja jos sinne kysymyksiä tipahtelee, niin niitä voit Jari tosiaan sieltä lukea, mutta mennään nyt sit seuraavaksi ihan näiden työkalujen esittelyyn. Ja aloitetaan tästä Facebookista, joka on ehkä semmoinen niin kuin nykyisen kaltaisen niin kuin sosiaalisen median se edelläkävijä tai ensimmäinen tämmöinen tosi laaja ja globaali sosiaalisen median palvelu oli nimenomaan Facebook tässä niin kuin nykyisessä mielessä. Ja
oikeastaan sen seurauksena sitten niitä käyttäjiä onkin niin hirveästi, niin kuin nähtiin siinä Suomi-mittauksessakin, että niitä oli se 2,7 miljoonaa, niin vaikka Facebookin käyttö ei enää välttämättä ole kaikilta osin niin aktiivista kuin joskus, niin silti monilla se tili siellä on ja silti moni ainakin käy siellä kerran päivässä tai kerran viikossa. Mutta mitä Facebook on, niin lyhykäisyydessään se tarjoaa käyttäjille mahdollisuuden profiilin luomiseen, kuvallisen profiilin luomiseen ja yhteydenpitoa ja viestintään omien kavereiden kanssa ja liittymiseen erilaisiin ryhmiin ja tapahtumiin. Tätä Facebook tarjoaa niin kuin yksityishenkilön näkökulmasta. Yrityksen näkökulmasta Facebookiin voi luoda sivun, joka on julkinen, ja sivuja voi seurata, niistä voi tykätä, ja silloin tavallaan se oman yrityksen sivu toimii sit viestintäkanavana niin kuin ulospäin. Ja käyttövinkkeinä niin kuin nimenomaan yrityksen näkökulmasta, niin no se Facebook-sivun perustaminen kannattaa. Ja sen lisäksi siellä voi olla nämä ihan yhteystiedot ja aukioloajat ja tällainen ikään kuin minimi-informaatio, osoitetiedot ja muut tämmöiset asiat, niin Facebook tarjoaa sen palveluyhteydessä tämmöisen chattitoiminnon. Eli siellä oletuksena on olemassa Messenger Chat, jota kautta voi käydä keskustelua ja jota kautta voi esimerkiksi, jos siellä yrityksen sivulla, Facebook-sivulla ei ole niitä aukioloaikoja, niin asiakas voi kysyä sieltä Facebookin chatin kautta, että oletteko tällä hetkellä auki tai jotain muuta vaikka yrityksen niin kuin palveluihin liittyen, että hei, meillä olisi niin kuin tämän laajuinen työyhteisö, haluaisi nyt tällaiseen niin kuin, virkistysviikon loppuun, että järjestättekö tällaisia paketteja, mikä olisi hinta. Moni jättää nykyään, käy tällaista keskustelua Facebookin chatin kautta, ja sitä kautta se voi toimia niin kuin asiakaspalvelukanavanakin. Ja siihen liittyen niin kannattaa pohtia kotisivujen ja Facebook-sivun suhde. Eli moni toimija on vähän niin kuin vähitellen siirtynyt siihen, että kotisivujen merkitys semmoisessa niin kuin ajankohtaisen tiedon välittämisessä on vähän vähentynyt, ja se ajankohtainen info on siirtynyt pikkusen ehkä sinne Facebookin puolelle. Eli siellä jaetaan tietoa ajankohtaisista jutuista ja jaetaan vaikka kuvia tapahtumista ja näin edespäin. Ja kotisivuilla sit saatetaan ehkä jakaa blogitekstejä vähän pidemmistä aiheista tai jotain muuta vastaavaa. Ja kannattaa pohtia se suhde senkin takia, että energia ja aika on aina rajallisesti, eli ei kannata käyttää kaikkea energiaa, tai ei kannata käyttää energiaa siihen, että pyrkisi olemaan aktiivinen kaikkialla koko ajan, vaan kannattaa jakaa vähän sitä taakkaa ja käyttää Facebookiakin vaan osaan asioista. Facebookia voi käyttää myös markkinointiin. Totta kai on olemassa maksullista markkinointia, eli rahaa vastaan niin voi ostaa näkyvyyttä omille julkaisuilleen, mutta sen lisäksi markkinointia voi tehdä ihan ilmaiseksi Facebookissa jakamalla esimerkiksi kuvia ja viestejä Facebook-ryhmiin. On ollut puhetta nyt siis Facebook-profiilista yksityishenkilönä, sitten Facebook-sivusta yrityksenä. Sen lisäksi Facebookissa on ryhmiä. Ryhmiä on vaikka kaikenlaiset harrasteryhmät, esimerkiksi Suomen kansallispuistot tutuiksi -ryhmä on olemassa Facebookissa, jossa on todella paljon retkeilystä kiinnostuneita ihmisiä. Tämmöisiin ryhmiin voi ryhmäsäännöistä riippuen niin jakaa mainoksia tai jos ei mainoksia, niin ihan kuvallisia päivityksiä siitä, että vaikka tällaisia asioita on järjestetty ja näin edespäin. Ja se voi olla hyvää näkyvyyttä ja markkinointia. Mutta pitää muistaa lukea näiden ryhmien säännöt. Osassa ryhmistä on hyvin selkeästi linjattu säännöissä se, että saako siellä markkinoida tai mainostaa vai ei.
Tuli chattiin kysymys, eli että miten näet Facebookin videoiden käytön livenä, striimauksen suositus, kun on noussut kovasti ja tuota noin, niin nyt korona-aikana varsinkin, niin kannattaako siihen panostaa? Tosi hyvä kysymys. Eli Facebookissa on tällainen Facebook Live-toiminto, jolla voi tehdä tämmöisiä live-lähetyksiä tai striimata videokuvaa. Ja ne on kyllä, niitä näkee paljon edelleen ja ne on suosittuja. Ja kyllä suosittelen kokeilemaan sitä ja tekemään vaikka muutaman tämmöisen lyhyen lähetyksen ensin ja sitten katsomaan, että minkä verran ne tavoittaa ihmisiä. Mutta kyllä Facebookissa ja oikeastaan ja myös Instagramissa esimerkiksi niin, järjestetään tämmöisiä live-lähetyksiä. Ja varmasti ihan totta, että korona-aikaan nämä striimauspalvelut on nostanut niin kuin päätään, eli kun tämä fyysinen tapaaminen on vähentynyt, niin sitä niin kuin tapaamista tai vuorovaikutusta pitää järjestää myös tällaisten striimauspalveluiden kautta. Ja just tänä aikana niin suosittelen kyllä kokeilemaan Facebook Liven käyttämistä esimerkiksi. Mulla on tässä tiellä vähän Facebookin vielä tätä ikäjakaumaa. Tämä on niin kuin maailmanlaajuinen ikäjakauma, eli ei liity suoraan Suomeen, mutta tästä kannattaa ehkä poimia se, että yli 65-vuotiaitakin Facebookissa on todella paljon. Ja, ja 50-64-vuotiaitakin todella vielä enemmän, eli verrattuna noihin muihin kanaviin, niin Facebookissa voi tavoittaa niin kuin myös ikääntyneempiä henkilöitä. Ja mulla oli tässä lyhyt esimerkki, jonka voisin näyttää. Tällainen Facebookista tällainen julkinen ryhmä, kun matkaile Suomessa. Eli puhuinkin tuossa äsken näistä Facebook-ryhmistä. Ryhmät voi olla joko julkisia tai sitten suljettuja sen ryhmän perustajan niin kuin tahdon mukaan. Ja esimerkiksi tämä ryhmä on julkinen, eli tähän pääsee tutustumaan myös ilman Facebook-tiliä ihan vaan tällä linkillä. Ja tästä mä näen, että ryhmässä on 14 000 jäsentä, eli hyvin paljon. Ja voin seurata tämän ryhmän seinää ja tänne esimerkiksi niin kuin tästä näkee, niin on yritykset jakanut omia palveluitaan tai mainoksia omista palveluistaan tähän ryhmään. Mutta sitten iso osa tästä viestinnästä on myös ihan yksittäisten käyttäjien tekemää. Tänne voi yhtä lailla julkaista ihan kuka tahansa omia julkisia viestejä, jotka siis näkyy tässä tapauksessa kaikille, koska kyseessä on julkinen ryhmä. Joo, mennään tässä kohtaa Instagramiin ja jatkakaa vaan hyviä kysymyksiä. Instagram on pääosin mobiililaitteella käyttävä kuvia ja videoiden jakopalvelu. Insta, tuossa nimessä viittaa tähän sanaan instant, eli palvelu käytetään mobiililaitteella ja ajatuksena on se, että ihmiset päivittäisi Instagramiin sisältöjä jokapäiväisestä elämästään silloin, kun ne tilanteet tapahtuu siinä hetkessä. Ja Instagramia voi kyllä käyttää myös tietokoneella, mutta se käyttöliittymä ei ole ehkä ihan niin sulava ja se käyttö edelleen tapahtuu pääosin mobiililaitteella. Eli kuka tahansa voi ottaa kuvan milloin tahansa ja lisätä sen Instagramiin. Vinkkeinä Instagramin suhteen, niin ehkä Facebookista poiketan, jos Facebookissa voi jakaa kuvia ja videoita ja niin edelleen, niin, mutta kuitenkin siellä voi myös tiedottaa asioista, niin Instagramissa tämä visuaalisuus ja kuvia ja videoiden jakaminen korostuu. Eli todella moni käyttää Instagramia tällaisena niin kuin, ikään kuin omana niin kuin henkilöbrändinään. Siten, että kun sen Instagram-sivun avaa, niin siinä heti niin kuin näkyy paljon omia kuvia ja jo
se voi välittää niin kuin tunnelmaa siitä, että minkälainen tämä henkilö ja yritys on, tai yritys on, ja minkälaisia asioita se tekee. Jos avaa kenen tahansa henkilön Facebook-seinän, niin se näkymä ei ole ihan niin visuaalinen, vaan siinä on todella paljon tietoa tästä henkilöstä niiden kuvien lisäksi, mutta Instagram panostaa tähän visuaalisuuteen, ja siksi siihen kannattaa panostaa myös kaikessa, mitä niin tekee siellä Instagramissa. Ja todella tavallista käyttöä Instagramissa on esimerkiksi se, että henkilöt jakaa kuvia ruoka-annoksista tai hienoista maisemista ja merkitsee niitä sopivilla aihetunnisteilla. Joo, hei, siellä oli kysymys tuosta. Tällainen tuli, joo, tässä tuli tämmöinen, että mikä on Kela kautta Reels Instassa? Eli mä oon itse käyttänyt Instagramissa Instagram-storeja lähinnä, mutta mä en Reels-toimintoa vielä itse käyttänytkään. Mutta voidaan katsoa tuota webinaarin lopuksi. Mulla on ajatus siitä, mitä se tarkoittaa, mutta jos sen puhun nyt, jotain voisi nyt läpi ja päähän, niin katsotaan vielä webinaarin lopuksi. Instagram-storit viittaa siis siihen, että ne on sisältöä, jota jokainen voi jakaa Instagramiin, esimerkiksi kuvia tai videoita, mutta jotka sitten tästä normaalista sisällöstä poiketen, niin on nähtävillä vain tietyn ajan, esimerkiksi vuorokauden. Kun taas normaalit Instagram-sisällöt on nähtävillä niin kauan, kunnes sieltä sitten poistaa. Mut joo, palataan noihin Instagram-riileihin vielä tässä lopussa. Näytän yhden esimerkin Instagramissa tässä kohtaa. Tämä on mulla nyt Instagram auki tietokoneella. Ja tämä sivu, mikä mulla on auki, on tällainen Helsingin kaupungin julkinen My Helsinki-sivu, jolla on todella paljon seuraajia, yhteensä 162 000. Ja niin kuin tästä huomaatte, niin tämä on todella visuaalinen tämä sivu. Täällä on tosi paljon kuvia, tosi hienoja kuvia Helsingistä, ja tämä toimii ikään kuin mainoksena Helsingistä myös ulkomaalaisille, eli kaikki sisältö täällä on englanniksi. Jos mä klikkaan mitä tahansa syksystä kuvaa, niin en itse asiassa pääse nyt näkemään niitä, koska en ole kirjautunut Instagramiin, mutta kuvien yhteydessä näistä kuvista voisi tykätä, ja niistä voi myös keskustella. Tämä on aika hyvä visuaalinen esimerkki siitä, että miten Instagramia voi käyttää. Ja itse asiassa tässä nämä ylhäällä näkyvät pallot on Instagram-storeja, joihin viittasin. Eli näiden takana voi olla esimerkiksi videoita tai kuvia, joita tämä tili on julkaissut. Ja kun tili niin Instagram-storeja julkaisee, niin siinä yhteydessä voi aina määrittää, että näkyykö ne vuorokauden vai jääkö ne talteen pidemmäksi aikaa tällä tilillä. Ja nämä julkaisut on jätetty tänne talteen pidemmäksi aikaa, ja ne on teemotettu näiden kaupungin osien mukaan, eli siksi tässä näkyy Kamppi, Ruoholahti ja niin edelleen. Joo, mennään seuraavaksi Twitteriin. Käydään vielä Twitter läpi ja ehkä vilkaistaan LinkedInia ja sitten siirrytään keskusteluun. Twitterissä käyttäjät, jotka voi olla henkilöitä tai organisaatioita, niin voi lähettää julkisia viestejä eli twiittejä, ja tämmöisen yhden twiitin raja on 280 merkkiä, se oli ennen 160 merkkiä, mutta sitä rajaa vähän kasvatettiin, ja Twitter on tosiaan täysin julkinen viestintäpalvelu, kaikki sinne päivitetyt viestit on kaikille näkyvillä, toisin kuin esimerkiksi Facebookissa tai Instagramissa. Ja tosi moni julkisuuden henkilö käyttää Twitteriä, kerää siellä itselleen seuraajia ja käyttää Twitteriä niin kuin omana tiedotuskanavanaan, kuten esimerkiksi Donald Trump on tosi vahvasti tehnyt. Ja Twitterissä käydään esimerkiksi Yhdysvaltain vaaleihin liittyen tällä hetkellä tosi paljon keskustelua, ja myös presidenttiehdokkaat käy keskinäistä väittelyä siellä. Eli kyse on niin kuin julkisesta viestinnästä
Twitterissä se niin kuin aktiivinen käyttö on keskustelua, se on vaikuttamistyötä, se on Twitter on asiapitoisempi viestintäkanava kuin esimerkiksi Facebook tai Instagram. Harvempi päivittää Twitteriin niin kuin tunnelman luo sellaista niin kuin yleistä tunnelmaa tai huumoripitoisia juttuja. Vaikka sitäkin siellä paljon on, niin silti se kanava on kallellaan enemmän semmoiseen niin kuin asiapitoisempaan sisältöön ja tiedottamiseen. Ja hyvä tapa saada näkyvyyttä Twitterissä on osallistua keskusteluun, jota käy nämä käyttäjät, joilla niitä seuraajia paljon on. Eli sitä kautta se on ainakin yksi keino saada sitä näkyvyyttä. Ja Twitter on kuuluisa myös tällaisista somekohuista, eli koska merkkirajat on lyhyitä, niin viesteistä helposti tulee joskus vähän kärkkäitä, ja sosiaalisella medialla on muutenkin taipumusta siihen, että asiat voi joskus vähän kuumentua ja kärjistyä, niin Twitterissä sitä välillä tapahtuu, ja näissä tämän asian suhteen kannattaa olla yrityksenä varovainen, eli välttää osallistumasta liian kuumana käyviin keskusteluihin, ja varoa liikaa kärkkäyttä. Toki semmoinen hauska, raflaava viestintä on myös keino saada seuraajia itselleen, mutta sen kanssa on syytä olla varovainen. Ja Twitterissä, itse asiassa, joo, se taisi jäädä tuossa Instagramissa vielä nopeasti käymättä läpi tämä ikäjakauma. Eli tästä näette, että Instagramissa tämä ikähaitari on selvästi kallellaan tuonne vähän nuorempaan suuntaan, toisin kuin Facebookissa. Ja sitten puolestaan Twitterissä ihan sama juttu kuin Instagramissa, mutta käyttäjiä on ylipäätään paljon vähemmän ihan näissä kaikissa ikäryhmissä, mutta suurin osa käyttäjistä on 20-30-vuotiaita tai no alle 50-vuotiaita, jos näin voisi sanoa. Ja mä otin täällä tuli vielä kysymys siitä, että mihin noita lukuja verrataan. Nämä oli maailmanlaajuisia lukuja nämä? Nämä on maailmanlaajuisia lukuja. Tai itse asiassa tämä kartoitus on globaali, mutta se on painottunut tiettyihin alueisiin. On tarkemmin vielä tarkistaa, mutta joka tapauksessa ei ole Suomen sisäisiä lukuja, vaan ihan globaaleja lukuja. Joo, sitten täällä on kysymys tuosta vielä, että kun on luonut tämän hetken, niin miten luodaan toinen hetki tämän saman keskustelun alle? Liittyyköhän tämä... Mä veikkaan, että liittyykö se tuohon Instaan sitten? Joo, se voi olla, että se liittyy tuohon Twitteriin. Jos luot twiitin, niin sen... Eli twiitti on tämmöinen niin kuin keskustelun avaus tai viesti, jossa on toi merkki, raja, 280 merkkiä, niin sen alla voi käydä keskustelua sitten ilman, että aina julkaisee tämmöisen uuden twiitin. Katsotaan itse asiassa tämä esimerkki, mikä mulla oli tässä. Twitter-esimerkki tästä digitähtihankkeesta, ehkä se tämän kautta vähän selkiintyy. Eli mulla on tässä nyt Twitter-sivu auki, johon on koottu kaikki digitähti- tai digitahti-aihetunnisteella luodut viitit. Kuten huomaatte, nämä on kaikki aika lyhyitä, eli tässä on se merkkiraja, niissä on kaikissa näitä aihetunnisteita. Ja mä oon nyt tällaisella sivulla, jossa on just nämä digitähti-aihetunnisteella luodut viestit. Ja jos mä klikkaan mitä tahansa tällaista twiittiä, niin mä pääsen sivulle, jossa mä näkisin sitten tähän twiittiin liittyvän keskustelun. Tähän ei ole nyt keskustelua jatkettu, mutta jos mä sitä haluaisin jatkaa, niin voisin klikata tästä. Eli silloin ne viestit tulisi tämän twiitin alla. Mä nyt en sitä pystyisi tekemään, koska mä en ole Twitterin kirjautunut, mutta mä silti pystyn katsomaan näitä viestejä, koska nämä on julkisia Twitterissä. Viesteistä voi myös tykätä ja niitä voi jakaa. Joo, tässä on nyt sitten, että tämä hetki on siellä salama
merkissä? Odotas nyt. En suoraan tiedä, mihin toi salama tässä kohtaa viittaa, mutta voidaan palata tuohon kans webinaarin lopuksi tai sitten ehkä selvittää sitä, jos se ei mulle selkene. Mutta tässä kello on, se on 15 vailla. Joo. Näytän ihan nopeasti vielä tätä LinkedInia ja voidaan sitten jatkaa vähän tuon keskusteluunkin. Eli LinkedIn on yhteisö- ja verkostoitumispalvelu, joka selvästi tähtää tai selvästi liittyy niin kuin työelämään ja siellä verkostoitumiseen. Ja LinkedInissä voi jakaa esimerkiksi oma ansioluettelonsa ja siellä voi myös antaa tämmöisiä niin kuin suosituksia omille tuttavilleen tai työkavereilleen ja kertoa vaikka sen, että tämä mun työkaveri on todella hyvä projektin vetäjä ja antaa hänelle tällaisen suosituksen tai taidon siihen liittyen. Ja niin kuin Twitterkin, niin LinkedIn sopii hyvin tällaiseen niin kuin, voisiko sanoa asiantuntijamaiseen keskusteluun ja sitä kautta siihen niin kuin oman näkyvyyden lisäämiseen. Ja keskustelu voi tapahtua ihan niin kuin viesteinä, mutta myös videoina tai linkkeinä. Eli keskustelu voi olla myös oman yrityksen palveluiden mainostamista. Ja LinkedInissä voi julkaista myös blogitekstejä. Eli LinkedIn voi tai sopii hyvin tällaisen niin kuin asiantuntijasisällön välittämiseen ja sen niin kuin näkyvyyden lisääminen ja seuraajien saaminen LinkedInissä niin usein hoituu nimenomaan sillä, että alkaa vähitellen saamaan semmoista niin kuin mainetta jonkun alan tai asiantuntijana ja myös semmoisena niin kuin aktiivisena keskustelijana, niin sitä kautta muut tämän saman alan henkilöt siellä LinkedInissä niin kiinnostuu ja alkaa seurata näiden käyttäjien viestejä. Ja mä en nyt ottanut LinkedInistä tähän suoraan esimerkkiä, mutta jos LinkedInia käytätte, niin aika nopeasti huomaatte sieltä niitä henkilöitä, jotka on hyvin aktiivisia, jotka tekee sellaista vaikuttamistyötä ja heillä seuraajia on. Näette niitä ihan siitäkin johtuen, että LinkedIn tosiaan suosii niiden aktiivisten käyttäjien viestejä ja ne saa sitä näkyvyyttä, niin sanoisin, että kannattaa ottaa heistä mallia tai ainakin niin kuin panna merkille se, että miten he sitä viestintää hoitaa ja minkä tyylisiä nämä viestit on. Todella usein LinkedIn-päivitykset sisältää jonkun kysymyksen tai jonkun ehkä tällaisen kannanoton johonkin suuntaan sen takia, että sitä kautta ihmiset kiinnostuu näistä viesteistä ja alkaa käymään keskustelua niiden viestien alla. Ja se lisää totta kai myös sitä omaa näkyvyyttä. Et jos päivitys on vaan sen tyylinen, että yrittäjimme yrityksenä tällä viikolla tällaisia asioita ja piste, niin tällaisetkin viestit voi saada tosi hyvin näkyvyyttä ja varsinkin kaikilta tutuilta kontakteilta ne voi saada tykkäyksiä ja onnen toivotuksia, mutta vähemmän tuntemattomilta ne ei välttämättä saa samanlaista reaktiota ja se niin kuin laajemman yleisön sitouttaminen niin voi vaatia sitä, että keskustelee niin kuin yleisemmistä aiheista ja herättää sitä keskustelua esimerkiksi tällaisilla kysymyksillä. Samalla tavalla kuin Twitterissäkin. Käyttäjämäärät LinkedInissä on aika vähäisiä Instagramiin ja Facebookiin verrattuna. Ja LinkedInia käyttää aktiivisesti pääosin just työikäinen väestö. Joo.
Otetaan tähän loppuun kysymyksiä ja keskustelua. Ja mulla on näissä dioissa, jotka siis myös saatte, niin linkit muutamaan lähteeseen. Tässä on tämä Meltwaterin selvitys ja nämä käyttäjien ikähaitarit, joita mulla oli tässä esillä, niin ne on tästä sproutsocial.comin kartoituksesta, johon tässä on myös linkki. Eli sieltä löytyy lisätietoa niistä. Ja siellä on myös tietoa esimerkiksi siitä, että mihin kellonaikaan näitä kanavia yleensä käytetään, mikä on kiinnostavaa tietoa yrityksenä ja siitä, että kuinka usein nämä käyttäjät näitä palveluita käyttää. Että onko kyse siitä, että käytetään kerran viikossa vai kerran päivässä vai ehkä harvemmin. Mutta voidaan siirtyä keskusteluun tässä kohtaa. Ja joo, täällä oli selvitään tämän Instagram Reelien toiminta siellä ensimmäisenä, mutta Jari voit kysyä sieltä jo. Chatissa oli kysymys siitä, että Insta ja Facebookin luvut noista käyttäjäluvuista, että oli tai havainto, että oli yli 100%, että voi katsoa laskea ne, että onko siinä. Joo, nämä käyttäjäluvut, ne oli siis ne ei ollut prosentteja siitä koko käyttäjämäärästä, vaan ne on aina prosentteja siitä ikäryhmästä, eli kuinka monta prosenttia vaikka 13-20-vuotiaista käyttää Facebookia ja vastaavasti kuinka monta prosenttia 20-30-vuotiaista käyttää Facebookia. Eli aina prosenttiluku viittasi siihen osuuteen siinä tietyssä ikäryhmässä. Eli se on niin kuin kohortti. Niin kyllä, kohortti, joo. Joo, kyllä. No sitten tuossa oli vielä se, että se hetki, se on siellä Twitterin profiilivalikosta löytyy se salaman merkki. Joo, mä en ole nyt tässä itse kirjautuneen Twitteriin. Joo, mä voin sitä kanssa tässä vähän katsoa samalla, mutta jos siellä on jotain muita kysymyksiä, niin voitte. Joo, no tuossa oli käyttäjämääriin liittyen vielä se, että ne oliko ne globaalilukuja vai suomilukuja. Nämä oli vissiin globaalilukuja, nämä, mitä sulla siinä oli. No ne siinä alussa olleet käyttäjämäärät, nämä esimerkiksi Facebook 2,7 miljoonaa, niin ne viittasi Suomeen, eli ne oli tästä Meltwaterin selvityksestä. Mutta nämä prosentit, nämä ikäkohortit näistä näihin työkaluihin liittyen, niin ne olivat globaaleja. Globaaleja osuuksia näistä ikäryhmistä. Nyt ei ole tullut sitten uusia kysymyksiä, mutta tuossa noin sen verran voisin kysyä että jos noista nyt katsoisi, niin mikä olisi se yhdistelmä, jolla mahdollisimman hyvän kattavuuden saisi, että näistä sosiaalisen median kanavista ja sitten niin tosiaan siinähän oli aikaisemmin oli tämä verkkosivu vertailu verkkosivun ja sitten näiden sosiaalisen median muiden kanavien tai sosiaalisen median kanavien välillä, niin mikä olisi se paras mix? Siitä voisi käydä keskustelua hiukan. Joo, toi on tosi tärkeä kysymys, johon ei olekaan sellaista yhtä vedenpitävää vastausta, mutta varmasti hyviä vinkkejä on kuulijoille siis siitä, että minkälainen se kombinaatio voisi olla. Ja kiinnostava kuulla itse, että oikeasti vaan voit ottaa mikrofoniin käyttöön. Ja mä laitan tuohon chattiin linkin noihin Instagram-riileihin, eli kyseessä on tällainen toiminto, jolla voi jakaa sarjan lyhyitä videoita Instagramissa, ja tämä on aika uusi toiminto Instagramissa, mutta kautta saa siitä lisätietoa. Joo, täällä tulikin kommentti, että se on niin kuin kilpailija tuolle TikTokille. Kyllä, joo, eli TikTok hyvin, tai verrattain uusi somepalvelu, jossa on todella paljon nuoria käyttäjiä, se on kasvanut räjähdysmäisesti, ja siellä nimenomaan jaetaan tällaisia todella lyhyitä videoklippejä, jotka saa hurjasti katselukertoja, ja
tämä Instagram Reels tähtää varmasti just siihen vähän samaan asiaan. Että olisiko toi sitten tavallaan, se on niin kuin oman persoonan esiin tuomista sitten, sitten sillä tavalla niin kuin enemmän kuin, kun, että siinä välttämättä ei yrityksen niin kuin, yritystä niin voida tuoda esiin, vaan enemmänkin ehkä omaa persoonaa sitten näissä lyhyissä klipeissä nimenomaan. Kyllä moni tota yksityiskäyttäjä käyttää tota Reelsia ja varmasti myös TikTokia, just äänet saa niin kuin tuotua omaa persoonaa esiin, tai ainakaan niissä ei mitään kovin pitkää tai asiapitoista pysty esiin tuomaan tällaisissa lyhyissä videoissa, mutta miksei tota yrityksenäkin voisi järjestää esimerkiksi tällaista kysymys-vastauslähetystä. En nyt suoraan sano, että onko toi Reels siihen se paras työkalu, mutta moni järjestää tämän tyyppisiä live-lähetyksiä esimerkiksi Facebook-livessä tai Instagram näiden storien puolella, että käyttäjät voi esittää heille kysymyksiä ja he voisivat vastata niin. Anteeksi, Instagram-liven puolella, ja näistä voi sitten julkaista storeja myöhemmin. Joo, no siis tähän Jaren kysymykseen siitä, että mikä olisi se hyvä kombinaatio, niin siitä voidaan vielä keskustella. Ja oliko siihen teillä vielä kommentteja? Toistaiseksi ei ole tuonne chattiin tullut tähän asiaan liittyen kommenttia. Oli vaan, että ei kaikkia jaksa päivittää, mikä on varmasti ihan totta. Se on ihan totta ja ei kannatakaan mun mielestä kaikkea yrittääkään jaksaa päivittää, koska siinä se laatu kärsii sitten joidenkin kanavien kohdalla. Musta semmoinen mun valistunut arvaus siitä, että mikä se kombo voisi olla esimerkiksi matkailualan yrityksille, niin se Facebook-sivu kannattaa olla joka tapauksessa, koska sieltä ihmiset saattaa tietoa etsiä ja siellä voi joku esittää niitä kysymyksiä sen Facebook-chatin kautta. Sen lisäksi kannattaa olla kotisivut ainakin yleensä, koska sitäkin kautta sitä tietoa etsitään. Ja kotisivut voi olla vähän niin kuin visuaalisesti monipuolisemmat kuin mitä se Facebook-sivu aina on. Mutta sitten sen lisäksi niin suosittelen kyllä sitä Instagramia siinä mielessä, että siellä sitä visuaalista viestintää voi tehdä ja voi jakaa hienoja kuvia ja videoita ja tavoittaa ehkä varsinkin sitten nuorempaakin väkeä. Pitäisi ehkä sen Twitterin ja LinkedInin sitten vähän siinä niinku varalla tai sitten ehkä toissijaisina työkaluina, jotka voi ottaa käyttöön siinä kohtaa, kun jos aikaa tuntuu riittävän. Tai sitten siinä kohtaa, kun tuntuu siltä, että olisi tämmöistä niin kuin asiapitoisempaa sisältöä paljon, mitä haluaisi jakaa. Ehkä, mutta tämä oli niin kuin yksi versio siitä. Joo, täällä on tosiaan tuli sitten, että firmalla on Facebook ja LinkedIn ja sitten yksityisesti Facebook ja sitten jakaa niitä samoja juttuja tuonne Insta ja Twitteriin, jos niin haluaa. Ja sitten tämmöinen havainto, että tai ratkaisu, että on kotisivut jätetty pois kokonaan ja se on korvattu verkkokauppa-alustan sillä esittelyllä tai sillä verkkokauppa-alusta sivulla, kaupankäyntisivulla. Joo, tosi hyvä näkökulma ja just tämä, että kotisivutkin voi jättää tosiaan pois, ne ei ole niin kuin itse tarkoitus välttämättä, varsinkin jos on vielä se verkkokauppakin, niin just näin. Ja just tämäkin huomio, mikä tuossa oli, että ei tarvitse keksiä kaikkiin kanaviin just aina omaa sisältöä tai sellaista uniikkia sisältöä, vaan voi aivan hyvin jakaa sen samanlaisenkin päivityksen vaikka Facebookissa ja Twitterissä, mikä säästää tosi paljon sitä vaivaa. Niin kuin suurin osa yrityksistä varmasti toimiikin, jos heillä on useampia tilejä käytössä. Joo, eli tosiaan se on kertaus on opintojen ja kaiken kaupankäynnin äiti, että se toistot ja toistot, niin sillä tavalla kun
jos pystyy toistamaan, niin se tehostaa sitä viestin läpimenoa, kun se on useammassa paikassa ja samalla myös sitä, että tietenkin sit pitää miettiä, että miten sen viesti voi muotoilla sillä tavalla, että se olisi mahdollisimman moneen kanavaan sopiva ja niin edelleen. Joo. Ja ehkä vielä voisin sen todeta, että kun oli puhetta siitä analytiikasta aiemmin tai siitä, että miten voisi tietää siitä, että minkä verran näitä eri kanavia käyttäjät seuraa, niin vaikka osa näistä työkaluista on maksullisia, joilla sitä käyttäjien tekemisiä voi seurata, niin osa on ilmaisiakin. Ja esimerkiksi ihan jos Facebook-sivun luo, niin se antaa kyllä tietoa siitä, että paljon se sivulla on ollut vierailijoita, paljon niillä sivun julkaisuilla on ollut näkyvyyttä. Ja sitten se myös kertoo kyllä siitä, että julkaisu on nyt nähnyt vaikka 15 henkeä, mutta maksamalla tämän ja tämän verran euroja, niin voisit saada sille paljon lisää näkyvyyttä. Eli sitä kautta markkinoi myös tätä maksullista mainontaa, mutta ilmankin maksamista, niin sieltä saa kyllä sitä tietoa. Joo, meillä alkaa aika olemaan lopussa ja itse asiassa ollaan jo vähän yliajallakin, mutta kiitoksia oikein paljon Mikolle ja kiitoksia